Moi. Kuten taustalta näette, niin eurovaalit on käsillä, ennakkoäänestys meneillään. Varsinainen äänestyspäivä on 9. päivä, eli viikon päästä sunnuntai. Nyt näissä vaaleissa kokoomuksella on aivan loistava ehdokaslista. Meillä on monia ehdokkaita, upeita, hyviä, erilaisia. Varmasti löydätte sieltä omanne. Kannattaa äänestää sellaista maltillista keskusta-oikeistolaista kokoomusta. Nimittäin nyt paljon puhutaan noista äärivaihtoehdoista. Siellä on äärioikeistolaisia, siellä on äärivasemmistolaisia, entisiä kommunisteja. Nämä on Putinin ystäviä. Kokoomuksille ei ole niiden kanssa mitään tekemistä. Jätetään ne demareiden pelottelut ihan omaan arvoonsa ja viedään kokoomus voittoon eurovaaleissa. Venäjä jatkaa raakalaismaista ja rikollista sotaansa Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Tällä hetkellä Venäjä tuntuu jatkuvasti pommittavan Harkovaa ja murhaavan siviilejä. Nyt sitten, tänään on perjantai, nyt sitten USA ja Saksakin ovat näköjään antaneet Ukrainalle oikeuden käyttää näistä maista saatuja aseita, ohjuksia, sotilaskohteisiin Venäjän puolella. Mä en ymmärrä ollenkaan, miksi tätä on tähän saakka rajattu. Miksi Ukrainan pitäisi taistella Venäjän hyökkäystä vastaan kädet sidottuina? Totta kai Ukrainan pitää saada, ihan kansainvälisen oikeuden mukaan, ampua raketteja, ohjuksia sotilaskohteisiin Venäjän puolella. Onhan se järjetöntä, jos ne näkee, että tuolta ammutaan sitä ampumispaikkaa, mistä ammutaan, ei saisi tuhota. Tuolla joukot keskittyy hyökätäkseen, sinne ei saisi ampua. Musta on järjetöntä arkuutta, että USA, Saksa ja eräät muut ovat rajoittaneet antamiensa aseiden käyttöä. Suomi ei ole, kunhan kansainvälisen oikeuden mukaan sotilaskohteita pommitetaan. Miksi sitten jenkit, Saksa ja muut on rajoittaneet Ukrainan mahdollisuuksia? No, jotta Venäjä ei eskaloisi tätä kriisiä, jotta sota ei eskaloitusi. Mitä se Venäjä vielä voisi eskaloida? Kaikki sen punaiset viivat on ylitetty ja kaikkeen se tekee mitä vain voi. Ottaa aseita Pohjois-Koreasta, Iranista, pommittaa siviilejä, kaikkeen se on jo tehnyt. Nyt pelko pois. Ei ne ydinaseita uskalla käyttää, Kiina ei hyväksy sitä. Sitten toinen murheellinen paikka, Gaza. Tämä Hamasin aloittama katastrofiin johtanut sota jatkuu ja Israelin ja Hamasin välille pitäisi saada tulitauko. Israel iski Rafahiin erittäin murheellisilla seurauksilla. Mutta huomasitteko, että päivää ennen tätä Israelin iskua, päivää ennen Hamas pommitti raketeilla Tel Avivia. Totta kai Israel torjui ne raketit, mutta pommitti kuitenkin. Ja juuri Rafahista tuntui, että Hamas oikein halusi provosoida Israelia hyökkäämään lisää Rafahiin. Ja kyllä se on tullut täysin selväksi, että Hamas ei välitä tipan tippuria gaasalaisten siviilien kärsimyksestä. Koko tätä murhenäytelmää, katastrofia silmiemme edessä ei nyt olisi, ellei Hamas olisi lokakuun 7. päivä tehnyt murhavaa ja raiskaavaa terrori-iskua Israelia vastaan. Eduskunnassa oppostio, demarit etunenässä ja kepukintereillä on ollut pääministeri Petteri Orpon kimpussa, koska hän antoi hoitojonojen kehityksestä vahingossa virheellistä tai ainakin epätäsmällistä tietoa. No kannattaa muistaa, että kun nykyinen presidentti Alexander Stubb antoi hallintarekisterin saamista lausunnoista vahingossa virheellistä tietoa, niin silloinen vasemmistolaisin oppostio eli Vasemmistoliitto ja Vihreät tekivät välikysymyksen Stubbin sanomisten johdosta. Ja mihinkäs se Stubb päätyikään? Nyt kun ne on Petteri Orpon kimpussa, niin ehkä Petteristä sitten tulee seuraava Suomen tasavallan presidentti Stubbin jälkeen. Mitä sitten siihen soteen tulee? Niin
Sehän on susi. Siis tämä kepun maakuntamalli ja demareiden julkinen puoli, tähän rakentuva sote on susi. Ja samalla päätettiin sitten hoitajamitoituksesta ja hoitotakuusta. Ja siinä ei ollut muuta ongelmaa kuin, että puuttu rahat ja puuttu henkilöstö. Ja nyt nykyinen Orpon hallitus joutuu paikkaamaan näitä kepun ja demareitten sote-suden kaikkia ongelmia. Me on päätetty, että nyt pidetään tämä perusratkaisu voimassa, koska nyt ei pidä, meillä on 4 vuotta aikaa lähteä sitä myllertämään. Mutta totta kai me tehdään parannuksia. Esimerkiksi valtiovarainministeriössä on alkanut hanke, jossa lasketaan eri palvelutuotteiden, vaikkapa kaihileikkauksen tai kotihoidon yhden käynnin, näiden tuotteiden hinta, siis oma hinta, yhtenäisillä kriteereillä. Ja silloin voidaan verrata eri hyvinvointialueiden vastaavien tuotteiden hintoja keskenään, voidaan verrata oman tuotannon ja ulkopuolisen kolmannen sektorin tai yksityisen sektorin hintoja keskenään. Ja tämä on todella tärkeää, jotta voidaan johtaa tarkoituksenmukaisella tavalla ja kehittää toimintoja. Samoin tietysti me joudutaan joitakin edellisen hallituksen päättämiä ja nyt sitten voimaan tulleita asioita korjaamaan. Se koskee hoitajamitoitusta ja se koskee tätä hoitotakuuta. Esimerkiksi hoitajamitoituksesta talouselämässä 27.5. yksi keskeinen sote-ihminen, eli viime vaalikauden sosiaali- ja terveysvaliokunnan puheenjohtaja Markus Lohi sanoi hoitajamitoituksesta seuraavaa. Sitaatti. Lohi myöntää, että Marinin hallitus, jossa keskustakin oli mukana, teki virheitä. Tällaiseksi hän mainitsee velvoitteiden kiristämisen. Poliitikkojen on syytä katsoa peiliin, itseni ensimmäisenä, sitten olenen. Hoitajamitoitus oli omiaan kiihdyttämään henkilöstöpulaa, piste. Se oli virhe, sitaatti kiinni, Lohi sanoo. Nostan hattua Markus Lohelle rehellisyydestä, koska kaikki me teemme virheitä politiikassa ja elämässä muutoinkin, ja on hyvä aina välillä katsoa peiliin. No sitten on tämä hoitojonojen purkaminen. Me jouduttiin hoitotakuuta palauttamaan 3 kuukaudeksi, mutta tietystikään se ei tarkoita sitä, että ihmisten pitää odottaa 3 kuukautta aina päästäkseen hoitoon, vaan se tarkoittaa sitä, että kun on tehty hoidon tarpeen arviointi siinä ensimmäisessä yhteydenotossa, niin sen jälkeen ne, joilla on kiire, pääsevät nopeammin hoitoon, mutta ne, joilla ei ole sellaista kiirettä, niin heidän hoitoon pääsy voi kestää enimmillään 3 kuukautta. Ja liittyen tähän sanon lopuksi, että kun samaan aikaan aivan aiheellisesti arvostellaan sitä, että vuokralääkäreihin ja vuokrahoitohenkilökuntaa menee miljoonia ja miljoonia, niin ymmärtääköhän nämä kepu ja demarit edes sitä, että juuri nämä kireät hoitotakuajat ja juuri nämä kireät hoitajamitoitus vaatimukset, no Lohi ainakin ymmärtää, niin juuri ne pakottaa niiden ylikalliiden vuokralääkäreiden, vuokrahoitajien, niiden hankkimiseen. Kun tehdään väljyyttä, niin samalla hyvinvointialueet pystyvät paremmin pärjäämään ilman näitä ylikalliita vuokrapalveluja. Ja nyt jatkuu käytännön vaalityö. Tässä on kaikki kokoomuksen eurovaaliehdokkaat ja näitä mä jaan ohikulkijoille. Tehkää tekin kaikki vaalityötä. Moikka! Hei, mulla olisi tässä kokoomuksen loistavat ehdokkaat. Olkaa hyvä. No, okay. Thank you.